Hyvää puolta päivää kaikille ja tervetuloa tähän kärkihankkeen tilaisuuteen. Väkeä näyttäisi olevan harvakseltaan, vaikka sali on iso, niin on meitä kuitenkin täällä semmoinen 150 henkeä, että hyvä, että olette tulleet kuulolle. Meillä on meneillään kärkihankkeen tällainen maakuntaturnee ja nyt on meneillään viides etappi tässä, että aloiteltiin tuolta Etelä-Karjalasta ja tahti on tässä kiihtymässä sitten. Ensi viikolla on monta etappia, semmoista 2-3 tilaisuutta per viikko. Ja pääkaupunkiseutu Uusimaa on meille hyvin tärkeä tietenkin yhteinen alue tässä, että saamme täällä tapahtumaan myös sellaista isoa muutosta. Nyt ollaan tekemässä isoa reformia koti- ja omaishoidon sisältöihin. Tulevaisuus ei tule. Me rakennamme sen. Ja meillä on tässä valtavan iso työ. Tässä on hyvin paljon asenteellista työtä tehtävänä, jotta me uskomme tulevaisuuteen ja pidämme vahvana sen näyn, mihin me olemme menossa. Mikä suunta otetaan kotihoidolle, mikä suunta otetaan omaishoidolle, miten tehdään tästä kärkihankkeesta meidän yhteinen ikioma hanke, johon kaikkien maakuntien ihmiset ovat sitten osallisina ja vaikuttamassa. Et ei se sattumoisin tule. Minkälaisia ne mahtaa olla ne ihmiset, jotka tulevaisuudessa on niitä meidän omaishoidon asiakkaita ja sitten kotihoidon asiakkaita. Se selviää, kun katselette ympärillenne. Jos olette syntynyt vuonna 70 tai sen jälkeen, niin teillä on aivan valtavasti optioita vaikuttaa siihen, miten terveenä ja toimintakykyisenä ikäännytte tässä suomalaisessa todellisuudessa. 60 syntyneet saavuttaa vuonna 2025, johon tietyllä tavalla tämä meidän tavoiteasettelukin tähtää, niin saavuttaa tuon 75 vuoden iän, jolloin vääjäämättä jonkinasteista toimintakyvyn laskua meille tapahtuu. Ja se on ihan luonnollista, mutta että siinäkin voidaan vielä monin tavoin vaikuttaa asiaan. Ja jos sitten on syntynyt vuonna 50 tai sen jälkeen, niin 50 syntyneet täyttää sen 75 vuotta silloin 2025. Ja meillä on kaikissa näissä eri ikäryhmissä vielä mahdollista vaikuttaa. Meillä on hyvä tutkimusnäyttö siitä, että missään iässä ei ole myöhäistä aloittaa hankkimaan itselleen terveempi ja toimintakykyisempi elämä, loppuelämä. Hallitus tekee muutosta kärkihankkeilla. Meillä sosiaali- ja terveysministeriössä on niiltä vastuulla 5, joista yksi on tämä kehitetään ikäihmisten kotihoitoa ja vahvistetaan kaikenikäisten omaishoitoa. Sen toimeenpano on varattu 30 miljoonaa euroa. Sitten on lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelma, joka on näistä suurin toimeenpanoon varatulta raha euromäärältä, eli 40 miljoonaa euroa siihen. Sitten on asiakaslähtöisyys kärkihanke, jossa sitten muun muassa palveluseteliasia on kehitteillä ja myös kokemusasiantuntijuus on sellaista asiaa, mitä tuossa asiakaslähtöisyyshankkeessa kehitellään ja jolla on vahva kytkös myös tähän iäkkäiden ja omaishoidon kärkihankkeeseen. Edistetään terveyden edistämisen kärkihanke. Siellä myös on vahvat kytkökset tähän. Siellä on joukko näitä myös iäkkäille suunnattuja terveyden edistämisen asioita fokuksessa. Ja sitten tämä osatyökykyisten työelämä on se 5. Eli näillä menemme tuolla sosiaali- ja terveysministeriössä. Ja meillä siellä tästä kärkihankkeesta vastaa tiimi, jota osa on täälläkin jo paikalla. Meillä on projektipäällikkönä Anja Noro, joka on oikea ja vasen käteni, ajoittain myös molemmat jalkani. Ja Anjan ehkä tunnette tuosta. Ja sitten on
assistenttina tai projektisihteerinä Tarja Slantstorti sieltä. Myöskin hänen kauttaan voitte olla yhteyksissä tänne kärkihankkeeseen. Muita toimijoita Satu Karppanen, Anne-Mari Raassina, muiden muassa sitten tässä ovat. Kärkihanke toteutetaan sen takia, että meillä on tässä järjestelmässä paljon korjaamisen tarvetta. Meidän palvelujärjestelmä on pirstaleinen, eikä palvelujen rakenne ei ole uudistunut vielä kansallisten tavoitteiden mukaisesti niin, että kun sitä ympärivuorokautista hoitoa on vähennetty, niin tuo kotihoidon osuus ja sisältö ei ole vielä samassa sitten tarvetta vastaavasti päässyt kehittymään. Hyvien käytäntöjen levittämisessä on vielä paljon tekemistä, ja alueelliset erot on meillä Suomessa suuria. Ja niin lainsäädännöllä, muulla ohjauksella kuin myös tällä kärkihankkeella niin pyritään vaikuttamaan siihen, että nämä alueelliset vaihtelut olisivat pienempiä. Sama asia on tuossa omaishoidon kohdalla, pirstaleisuutta sielläkin, sijaishoidon muodoissa paljon kehittämistä ja alueellinen vaihtelu suurta. Iäkkäiden määrä kasvaa, kärkihanke toteutetaan osittain tietenkin myös sitä varten, että se on yksi osa tätä varautumista tulevaisuuteen. Iäkkäiden palveluissa erityisesti kaksi viimeistä elinvuotta ovat sellaisia, jolloin palveluita erityisesti tarvitaan, mutta kaikissa viisaissa kunnissa ja maakunnissa satsataan siihen, että kehitetään niitä toimintakykyä ja tervettä ikääntyvistä tukevia toimia. Eli ollaan hyvin vahvasti myös toimeenpanemassa niin sanottua vanhuspalvelulakia tältä osin. Siellähän tämä ennaltaehkäisyn ja tämän erilaisten hyvinvointia edistävien toimien kirjo on vahvasti esillä. Ja määrän kasvu ei ole tietenkään se ykköstekijä, vaan hyvin olennaista on se, missä kunnossa ikäännymme. Ja nämä toimet ovat tästä mielestä tärkeitä. Sanon tämän hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen tavoitteen tässä vielä hyvin vahvasti, koska tässä kärkihankkeen sisällössä paino on koti- ja omaishoidossa. Ei niinkään täällä ennaltaehkäisyn puolella. Ja ennaltaehkäisyn puolella on erityisesti se terveyden edistämisen kärkihanke, mikä on sitten toinen, mutta tässä nyt nämä painopisteet on nämä. Eikä varmaan tässä salissa ole henkilöitä, jotka ajattelisivat, että ei voisi, ettei näissä olisi kehittämisen tarvetta. Varmaan meille hyvin selvää on se, että sitä kehittämistarvetta on. Kolmas lähtökohta on se, että kustannusten kasvuahan on myös mahdollista hillitä, ja nyt tällä kaudella pyrimme tähän kustannusten kasvun hillitsemiseen edelleen muuttamalla sitä palvelujen rakennetta, kehittämällä tätä kotihoidon sisältöä ja vahvistamalla omais- ja perhehoidon roolia ja osuutta siinä palvelujen rakenteessa. Nämä on niitä asioita, tosiaan, mitä ministerikin tuossa totesi, mitä hallitusohjelmankin kautta sitten isoilla valtion avustuksilla, lisäyksillä valtionosuuspohjiin on sitten toteutettu. Eli näistä lähtökohdista, varautumistoimenpiteenä, muuttamalla rakennetta, satsaamalla omais- ja perhehoitoon, kehittämällä kotihoidon sisältöä. Näistä lähtökohdista on sitten asetettu nämä kärkihankkeen tavoitteet, jotka ovat sitten, että iäkkäille ja omaisille olisi nykyistä yhdenvertaisemmat, hyvin yhteensovitetut ja kustannusten kasvua hillitsevät palvelut. Hiukkasen hankalaa, kun minulla ei ole täällä näkyvillä itselläni. Minä joudun aina tuonne katsomaan ja rapisuttelemaan tätä settiäni täällä, että katsoit, mikä slaidi tulee seuraavaksi. Mutta tässä tämä kuvainen, missä tämä kärkihankkeen keskeinen tavoiteasettelu on näkyvillä. Tätä työtä tehdään tässä isossa kuvassa pitkällä aikavälillä.
ja miten me toimimme, niin tämän kaltaista toimenpidekeinovalikoimaa meillä on ollut sitten tässä valikoimassa. Aloitan noista malleista. Me on tässä hankkeessa todella esimerkiksi kasteohjelman aikaisista kehittämistoimeista poiketen tehty paljon työtä sen eteen, että me löydetään vaikuttaviksi osoittautuneita malleja, arvioituja hyviä käytäntöjä, mallinnetaan ne sitten tuolla maakunnissa tehtäväksi kehittämistoiminnaksi. Ja näin ollen niin tilanne on se, että me on haluttu sitä vaikuttavaa toimintatapaa edistää kaikin tavoin ja hyödyntää myös jo tehtyä työtä, esimerkiksi järjestöissä jo tehtyä työtä. Koska meillä on kuitenkin rajallinen aika toteuttaa tätä hanketta, niin olemme ajatelleet sen sillä tavoin, että tämmöinen valmis malli saadaan nopeammin muuttamaan niitä käytäntöjä, kuin että jos me vasta tietyillä hanke- ja kokeilutoiminnoilla lähdetään luomaan jotakin mallia ja sitten ennen vuoden 19 kevättä yritettäisiin saada jo jonnekin pilotoitumaan ja tekemään siitä arviointia, niin näistä lähtökohdista on päädytty tuohon mallintamiseen. Eli hyödyntämään olemassa olevaa tietoa vaikuttavista käytännöistä. Kokeilut ja arvioinnit kuuluvat tähän olennaisella tavalla. Tulen niihin tuossa kohta, minkälainen tämä kokeilurepertuaari sitten meillä tässä hankkeessa on tukena. Ja yksi tällainen muutoksentekijä tässä, mitä nyt sitten otetaan uutena käyttöön, on tällaiset muutosagentit. Eli jokaiseen maakuntaan on tulossa tällainen agentti, joka tekisi tätä isoa muutosta täällä ja tukisi sitä kaikin tavoin. Uudenmaan alueella on 2 agenttia ja toinen on täällä enemmän Uudenmaan alueella ja toinen tässä pääkaupunkiseudulla. Ja agentit ihan tässä eturivissä sitten istuvatkin. Täällä on Seija Meripaasi ja Soili Partanen, että jos agentteja nyt haluaa tavata, niin tässä on näitä 007-koja sitten meillä ihan tuoreina. Joo, vähän. Tämän näköiset henkilöt ja varmasti sitä työsarkaa on oleva ihan riittämiin näillä henkilöillä sitten tässä tulevien reilun 2 vuoden aikana. Kohdennettu tiedolla johtaminen on osa tätä hanketta niin ikään, ja tässä meillä on Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen kärkihanketiimi tuottamassa tietoa, ja siitä tässä onkin esityksiä. Esityksiä sitten vielä jokaisen maakuntaan tehdään tämän työn perustaksi tällaista alueellista profiilia ja sitten myös tätä muutosagentin työtä tukemaan. Ja täällä THL:n tiimissä Sari Kehusmaa on täällä nyt paikalla ja sitten Kaaren Erhola tuossa sitten myöskin, että meillä on tällaista tiimiä siellä omassa talossa ja sitten tuolla Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen puolella. Ja se yhdessä tekeminen on se, mihin me yritettäisiin nyt hypettää tätä joukkiota. Et me ollaan kiinnostuttu todella auttamaan teitä ja näiden agenttien kautta olemaan teille avuksi siinä, että saataisiin tehtyä tätä isoa reformia näissä palveluissa. Eli että tästä tulisi se yhteinen ikioma hanke meille kaikille. Ja tiedottaminen on tässä aivan hirvittävän tärkeä osa tätä keinovalikoimaa. Tiedottamisen kautta me tavoitamme tai emme tavoita niitä oikeita sidosryhmiä, jotka tässä ovat tärkeitä tässä työssä. Ja tuossa kuviossa on sitten, että mitä meillä tässä tämän syksyn aikana
on meneillään. Meillä oli tuossa touko-elokuun aikana käynnissä valtioavustushaut näihin hankkeisiin, mitä tästä rahoitetaan, tällaisia isoja maakunnallisia hankkeita, ja myös muutosagentteja etsittiin tuossa kesän aikana niin, että nämä maakuntien alueen kunnat on sitten keskuudestaan tavalla tai toisella valinneet sitten tämän agentin, joka sillä alueella sitten sitä muutosta vie. Rahoitusratkaisuja on tehty tässä syys-lokakuun aikana ja tulee niihin kohta. Ja agentit aloittaa toimintansa, kokeilut käynnistyy ja aluekierrokset on nyt menossa sitten loppuvuoden ajan. Eli tuo painopiste on nyt siirtymässä tässä alueelliselle tasolle jossain määrin sitten nyt tässä tulevaisuudessa. Ja toistaiseksi, kun nämä kaikki toimijat on sinne valittu. Ja tässä tämä kärkihankkeen vielä tämä toimintamallia. Muutosagentti jokaiseen maakuntaan Uudellemaalle 2 on siis tämä, että tämmöisellä käynnistämisavustuksella ja tämän agentin tärkeimpiä tehtäviä on sitten rakentaa sille alueelle tämmöinen alueellinen yhteensovitettu palvelujen kokonaisuus. Ja sitten hyväksyttää se vielä ennen kuin tuo työrupeama päättyy keskeisten toimijoiden osalta niin, että ensimmäinen päivä tammikuuta 19, kun olemme uusissa rakenteissa, niin tästä tehdystä työstä, tästä integroidusta kokonaisuudesta on sitten sinne tuleviin rakenteisiin, sote-rakenteisiin sitten tuki. Eli kun tässä sote-uudistuksessa paljon tehdään uusia rakenteita, niin kärkihankkeet tuottaa tänne merkittävällä tavalla sisältöä. Ja näiden agenttien parhaita kavereita siellä käytännön työelämässä on ne sote-muutosjohtaja ja hänen kanssaan muutostyötä tehtävät, että olemme esittäneet sen toiveen, että tätä työtä tehdään siellä sitten todella yhdessä, niin koko tämä iso kehikko huomioon ottaen ja sinne sisältöä luoden. Hankehakuja meillä oli siis näihin kahteen ryppääseen niin iäkkäille kuin sitten kaikenikäisen omaishoidon ja perhehoidon kehittämisen osalta. Ja näitä saattoi hakea tällaiseen keskitettyyn alueelliseen asiakasta palveluohjaukseen tuttavallisemmin Kaapoon, tällaiseen eräänlaiseen yhden luukun periaatteeseen, jossa sitten asiakkaiden tarpeita vastaavasti hän ohjautuu nykyistä paremmin siinä järjestelmässä pääsääntöisesti sinne ensisijaisesti kotiin annettavien palvelujen ulottuville viimesijaisesti laitoshoitoon, mutta että olennaista on, että Kaapossa on mukana monitoimijainen joukko, josta sitten etsitään apua hakevalle ihmiselle se kokonaisuus, joka häntä auttaa. Niillä paikkakunnilla, joissa tällaisia yhden luukun periaatteita on käytössä ollut, niin on paljon iäkkäitä ihmisiä, jotka hakee sieltä apua ja jopa 80% ohjautuu ihan muualle kuin sosiaali- tai terveyspalveluihin. Ja tässä työssä me tarvitaan järjestöjä, me tarvitaan seurakuntia, tarvitaan yrityksiä, tarvitaan kaikkia toimijoita. Vanhusneuvostoillekin vähän hyvin tärkeänä, että löytyy tätä roolia tässä hankkeessa, koska sieltä kuuluu se iäkkäiden ääni kanavoituu näihin erilaisiin palvelujen kehittämisasioihin. Eli tuohon Kaapoon saattoi hakea tämmöistä hankeavustusta. Kotihoidon uudet toimintamallit. Tässä on sitten kotihoidon kehittäminen tietyn mallinnuksen pohjalta ollut tavoitteena niin, että tuo kotihoito sisältää
vähintään 4 ulottuvuutta. Siellä on suunnitelmaa akuuttitilanteiden hoitamisen varalle. Se toimii 24/7. Siinä on kuntoutumista edistävää toimintaa merkittävällä tavalla. Ja sitten henkilöstö on vahvasti mukana tässä kehittämistyössä. Nämä olivat sellaisia pakollisia pilareita, jotka tuossa kotihoidon toimintamallissa kehittämisessä piti ottaa huomioon. Ja sitten vielä asumisen vaihtoehtoja. Meillä oli hakujulistuksessa esitetty, että Kaarinan perhehoitokylän tai Hollannissa kehitetyn tämmöisen muistikylän kaltaisia uusia innovaatioita voisi sitten olla täällä mukana, ja sellaisiakin hakemuksia olemme saaneet. Ja omaishoidon osalta oli sitten käytettävissä 2 tällaista vaikuttavaa mallia. Toinen on omaishoitoyhteistyönä työnä malli, jota oli mahdollisuus hakea kokeiluun, ja siinä muistisairaan iäkkään ihmisen perhekokonaisuus on sitten toimintojen kohteena ja tietty vaikuttavaksi osoittautunut toimintamalli, minkä mukaisesti tämän perheen tarpeita sitten voidaan niitä lähestyä ja auttaa parhaalla mahdollisella tavalla. Mielenterveys- ja päihdekuntoutujien omaishoitoon oli tällainen prospect-malli. Vammaisten lasten osalta me emme tällaista vaikuttavaksi osoittautunutta käytäntöä pystyneet paikantamaan, ja siltä osin olemme sitten olleet avoimia tuossa haussa vaikutteille. Ja kaikkia näitä omaishoitohankkeita tukemaan, niin on myös siellä ollut sitten esityksenä, että tämmöinen omais- ja perhehoidon keskus olisi se, joka sitten olisi tukemassa näitä omais- ja perhehoitajia tässä työssä. Tämmöinen alueellinen omais- ja perhehoidon keskus. Ja nyt meillä on ihan sitä tuoretta tietoa siitä, että kelle me näitä rahoituksia sitten voimme tässä ikään kuin myöntää. Meiltä on sieltä kohta tiedote tulossa tuolta, mutta kaikki nämä, niin kuin ministeri viittasi, hän on hyvin huolissaan tästä juurruttamisen asiasta. Kaikki nämä, jotka on nyt ehdolla myös tähän rahoituksen saajiksi, niin kaikkien kanssa tulemme käymään vielä läpi nimenomaan juurruttamiseen liittyviä kuvioita ja tiedottamis- ja vaikuttamissuunnitelmiin liittyviä kuvioita. Keskitettyyn asiakas- ja palveluohjaukseen, niin siellä sitten rahoitusta olisi menossa Pirkanmaalle, Kymenlaaksoon ja Varsinais-Suomeen. Hyvin isoja, laajoja, alueellisesti laajaan muutokseen tähtääviä hankkeita, kaikki nämä. Ja siellä sitten pääpaino on tämän keskitetyn asiakas- ja palveluohjaustoimintamallin kehittämisessä. Näitä hakemuksia oli 6, ja 3 näissä sitten tuo esitys rahoitukseksi. Toimiva kotihoitohakemuksia oli yhteensä 10, ja 3 sieltä sitten rahoitusesitys, eli tuo Pohjois-Karjala, Lappi ja Keski-Suomi siinä kokonaisuudessa. Asumisen ja palvelun yhdistäminen. Siinä Porvoon kaupunki oli hakijana, ja siellä oli näitä uusia innovaatioita haussa näille asumisen ja palvelut yhdistäville kokonaisuuksille. Ja yksi tämmöinen hyvin laaja omaishoidon kehittämisen hanke, Etelä-Savo, jossa mukana myös Eksote ja Kainuu, ja siinä kaikki nämä elementit, mitkä tuossa kerroin, vammaisten lasten, päihde- ja mielenterveyskuntoutujien, iäkkäiden ja perheiden, iäkkään muistisairaan perheen omaishoitotilanteiden hallinta plus tämä omais- ja perhehoitokeskus, kaikki elementit mukaan. Alueellinen jakauma näyttäisi tältä. No, sitten tämä muutosagentti, joka tässä myöskin on tämän muutoksen tekijän erittäin tärkeänä pitämämme
toimijataho, jonka valmennukse, joiden henkilöiden valmennukseen myös sitten ministeriö on valmis tekemään satsauksia. Agentin tehtävänä on tosiaan tuo palvelukokonaisuuden rakentaminen, muutoksen johtaminen osaltaan näissä palvelukokonaisuuksissa siellä alueella. Ja luonnollisesti tämmöinen tulisieluna toimiminen siellä niin, että innostetaan ja motivoidaan väkeä siihen muutokseen. Ja toimitaan tietoon perustuen THL:n antaman tuen turvin. Ja työn tuloksena olisi tosiaan toi suunnitelma, jota muutosagentit lähtee nyt ihan heti toimintansa alusta asti tekemään. Ja tässä on meillä tuo agenttikuvio. Meiltä puuttuu vielä agentti tuolta Kanta-Hämeen alueelta. Mutta muutenhan tämä alkaa tämä kuvio olla sitten kasassa. Eli lokakuussa aloittaa iso osa näistä henkilöistä ja marraskuun puolella sitten loput. Ja näiden agenttien verkottaminen ja tosiaan sen yhteisen tietoperustan kasvattaminen ja toinen toiselta oppiminen niin, että tätä yhteistä muutosta eri puolilla voitais viedä eteenpäin ja oppia toinen toisiltaan, niin tämä on nyt sitten tässä tämä iso haaste, että me pystytään yhdessä luomaan sellainen tuki- ja valmennusjärjestelmä, että nämä asiat sitten todellakin edistyvät. Kertaalleen on tämmöinen kokoontumisajot pidetty, mutta ei tuota vielä kaikki ollut silloin valittuja, että nämä nyt tässä jatkuvat. Mut näillä keinoin pyrimme nyt tätä reformia eteenpäin viemään ja vahvasti sillä muutokseen motivoinnin tiellä. Kyllä meillä hyvin tiedossa on se, että kun muutoksia esitellään, niin on niitä ihmisiä, jotka tulee hyvin aikaisin mukaisesti, jotka niin kuin ymmärtää ja kokevat ne perustelut, jotka muutokselle on esitetty, niin järkeviksi ja tulevat siihen muutokseen ikään kuin mukaan. Sitten suuri enemmistö tulee semmoisella pienellä viiveellä, ja sitten on sellaisia henkilöitä tietysti, jotka on hirveän vaikeasti motivoitavissa erilaisiin muutoksiin. Mutta tässä nyt näillä eri keinoilla pyritään siihen, että saataisiin vähän sitä isoa joukkoakin tulemaan tässä aika aikaisessa vaiheessa tähän mukaan. Sinänsä asiat, mitä tehdään, on paljon niitä, mitä toisaalta on monilla alueilla jo paljon tehty. Mutta koko maan tasolla tarkasteltuna niin asioiden muutosvauhti voisi olla varmastikin nopeampi ihan sen takia, että kaikki iäkkäät ja omais- ja perhehoitajat olisivat yhdenvertaisessa asemassa eri puolilla Suomea. Niin näiden satsausten turvin nyt pyrimme taklaamaan sitä asiaa, että saadaan nopeutettua tätä muutosta. Ja sen takia niin haluamme toimia sillä tavalla, että kun nämä tuulet nyt puhaltaa, niin me rakennamme niitä tuulimyllyjä yhdessä näiden agenttien kanssa. Ja me emme rakentele niitä suojamuureja sillä tavoin, vaan näitä tuulimyllyjä. Tuossa vielä nuo toimijoiden nimiä tuolta meiltä, joihin voitte olla yhteydessä. Te olette olleet paljon yhteydessä ja se on erittäin hyvä asia ja tämmöistä aktiivista yhteydenpitoa toivomme jatkuvasti. Meillä on sellainen osallisuusryhmittymä myös siinä kehitteillä ja tuossa meidän ohjausryhmässä, niin Karjalaisen Pirkkokin täältä löytyy tuolta, niin on siinä mukana siinä ohjausryhmässä ja tätä osallisuustyötä vetämässä. Mä niin kuin vanhusneuvostoja erityisesti toivotan todella tervetulleiksi mukaan tähän työhön ja tuomaan sitä iäkkäiden ääntä. Ja sitten järjestöjen kautta on tulossa paljon tuota omaishoito- ja perhehoitajien puolen ääntä tähän kehittämistyöhön, mutta että Pirkolla on siellä sitten suunnitteilla erilaisia asioita, mutta tässäkin hankkeessa myös tämä osallisuus on tärkeä asia.
ja vanhusneuvostot on niitä toimijoita, joilla on tähän asiaan paljon sanomista, niin tärkeänä näen myös teidän mukana olon siellä. Mutta näillä saatesanoilla, kukaan ei ole kantanut minua vielä pöntössä, mä en tiedä kauanko mä oon puhunut kelloakaan, ei näy olevan täällä. Mutta aikataulussa ollaan. Mitä? Aikataulussa ollaan. Ollaan, no hyvä. Niin näillä sanoilla mä tähän nyt niin kuin lopetan, ja jos ollaan silleen aikataulussa, että onko mahdollista jokunen kommentti heittää, niin voin toki täältä vastailla, ja olen sitten käytettävissä totta kai tauoilla ja myöhemmin erilaisten yhteydenottovälineiden kautta.